Päivävaelluksille riittää hyvin tämmönen 28 litran rinkka. Meidän käytössä tämmönen 55 litran rinkka on sopiva viikonloppuretkille. Tässä rinkassa on myös 55 litraa ja erittäin sopiva viikonloppuretkille. Tähän Savotan Retro putkirinkkaan mahtuu sit jo pikkusen enemmän tavaraa. Kevyesti menee viikkokin, jos ollaan ainakin sulamaa aikaa reissussa. Jos tekee mieli lähteä vähän pidemmälle vaellukselle, tämmönen 65 litran rinkka on jo aika passeli. Ja talvisaikaan, kun kaikki varusteet ja vaatteet on paksumpia ja muutenkin usein tavaraa on enemmän, niin silloin on aika sieppis tällainen 85 litraa.